tässä vuosien varrella Emu tarjonnut meille, niin sehän on ollut paljon muutakin kuin tilitoimistopalvelut. Että on HR, interim HR-tukea ja tämmöisiä rooleja, CFO-roolia jonkun aikaa ja lakiasioihin liittyvää konsultaatiota ja tosiaan päässyt olemaan. Yleensä teille voi soittaa, kun tulee jotain sellaista niin kuin ei-teknologista haaste. Ehkä tuntuu, että meidän kulttuurit silloin mätsäsi paremmin ja mätsää edelleenkin. Ja että siinä niin kuin tuntumassa oli jotain perää, mutta nyt vastaan. No se on hyvä kuulla. Se kuulostaa siis siltä, että olette päässeet hyödyntämään meidän kaikkia palveluita tässä vuosien varrella. No, sä sanoitkin, että tuntui silloin, että synergiat kohtasi aika hyvin ja vieläkin toimii. Mekin taidetaan tällä hetkellä olla fraktioasiakas. Kyllä, näinkin on päässyt käymään. Varmaan tämä on molemminpuolinen